Hyvät perussuomalaiset, Manolis Huukion nimi 31V Kannuksesta Keski-Pohjanmaalta, toisen kauden kaupunginvaltuutettu. Kysyisin käsiäänestyksellä ennen kuin vastaan varsinaiseen asiaan, että kuinka moni täällä omistaa puulämmitteisen saunan? Käsi ylös nyt. Käsi alas. Kuinka moni syö makkaraa? Käsi ylös. Kolmas kysymys. Kuinka moni ajaa bensalla kulkevalla autolla tai dieselillä kulkevalla autolla? Kiitokset. Näistä EU tulevaisuudessa varmasti tekee lisää sääntelyä. Tulee sitä ilmastoposeerausta, ilmastovaatimuksia ja jossain vaiheessa teillekin maksetaan 1 000 euron purkurahaa siitä, että kuskaatte ne teidän saunan puut sinne johonkin kierrättämöön. Tämä ei ole se meidän suomalaisten tie ja näin ei voi jatkua. Mä tulin tänne eteen puhun siitä asiasta, että Euroopan unioni, kun se alun perin oli olemassa, niin sen tarkoitus oli kauppa. Suomalaiset saa myös puuta, sitä makkaraa, niitä saunoja ja niin edespäin, vaikka jonnekin Etelä-Eurooppaan tai Keski-Eurooppaan ihmisille. Se oli hyvä asia. Sillä tavalla tämä systeemi olisi pitänyt mennä. Mutta eihän se näin mennyt, koska aina on joku, joka haluaa päättää sinun asioistasi aina siellä mökki rantasaunan vieressä, kun sä sitä makkaraa mussutat ja kahtot hienoa keliä siellä järven rannalla. Ei näin, ei näin. Mä olin tuolla Amerikassa vaihdossa ja se varmaan näkyy nyt tuolta isolta ruudulta. Mä olin Kansasissa siellä keskisessä niin Yhdysvalloissa ja Yhdysvalloista lyhyesti sanoisin. Siellä käydään edelleenkin tänä päivänä vahvaa taistelua osavaltioiden oikeuksien ja liittovaltion oikeuksien välillä. Donald Trump tai republikaanit yleensä on osavaltioiden puolesta. Demokraatit haluaa päättää, että miten sinä ajat Kaliforniassa autaa tai mitä makkaraa sinä syöt Kansasissa. Siellä käydään taistelua verisesti joka päivä ja sitä on 200 vuotta tehty. Mä oon sitä mieltä, nyt kun tullaan siihen mun näkemyksiin ja miksi mä puheenvuoron tuli pitää, että jos perussuomalaiset päättää hakea ensi kevään vaalien jälkeen hallitukseen, ja nytkin kun tätä hallitusohjelmaa laaditaan, eduskuntavaaliohjelmaa laaditaan, niin meidän pitää asettaa sinne ehtoja, että me ei lähdetä siihen sääntelyn Eurooppaan, jolla ne saunat, makkarat ja autot viedään. Mä haen tässä sitä, että kun me halutaan kehittää Suomea ja Eurooppaan, niin Suomi päättää Suomen asioista, EU päättää siitä, että saako niitä asioita myydä. Mutta tämä on huolestuttavaa, koska Macron Ranskassa ja Scholzi Demari siellä Saksassa niin haluaa muuttaa tätä systeemiä. Toivon, että tälle tielle ei mennä, ja se mun puheenvuoron pointti, että toivottavasti perussuomalaisten puoluehallitus katsoo hyvin tarkkaan, että me vastustetaan liittovaltiokehityksen jatkumista. Näin ei voi jatkua. Kiitokset kaikille.